Okei, no tää on vähän randomimpi tilanne mulle, mutta jep. Eli joo, se on Kajatas jälleen kerran. Hei, tänään me vedetään kunnon ryminällä läpi tää meidän Kysy Kajalta #2. Eli jos otuus kanavalla, siis tää Kysy Kajalt-sarja on siis ihan perus Q&A-sarja, jossa sit mä pyrin vastaamaan erittäin laajasti ja erittäin viisaasti teidän antamiin kaikkiin kyssäreihin. Ja sori jos toi valaistus on jotenkin tosi sukka, siis mä yritän käyttää luonnonvaloa tässä nyt silleen, että jes, luonto, annat tosi jes valoa. Ja jos tää audio on teidän mielestä tosi sukka, niin syy on siinä, että mun mikki on tuolla takana, mutta mä en tällä hetkellä käytä sitä, koska mä en jaksanut säätää senkaan. Niin me mennään kameran mikillä. Ja siis tosiaankin kameran vakiomikit on sellaista kuraa, että en tiedä. Mut joo, hei, tosiaankin. Hypätään suoraan rundille ja katsotaan vähän, että mitä te ootte kysynyt multa. Eli ensimmäisenä, siis tää on varmaan ainoa, missä mä sanon ton numeron, koska mä en tuu muistaa kuinka monta näitä, koska mä en muista, mä en laskenut mä oon näistä valinnut, mut ensimmäinen. Eli kumpi on susta parempi, Lava Hound vai Night Witch? Mä sanon, että Night Witch tällä hetkellä. Lava Hound on oikein pelattuna ihan tosi tappava, mut ehkä vähän väärin pelattuna se on aika helppo torjua. Et sanotaan vedetään Night Witchille. Okei. Onko sulla turhia käyttäjiä? Tähän mun on oikeesti pakko sanoa, että kyllä, mulla on turhia Clash Royale käyttäjiä. Ensinnäkin siis se Clash with Kaja aka Let's Play käyttäjä. Mitä mä teen sillä? Ehdottakaa hei mulle, koska mulla ei ole mitään hajua. Nimittäin se Kajadun Gem on mennyt mun mielestä sen tavallaan Let's Play, tosiaankin Let's Play käyttäjän ohi siinä mielin, että mä dikkaan pelata, koska siis se Kajadun Gem on täysin ilmaiskäyttäjä, painottaen siis ilmainen. Mä en ole käyttänyt yhtään rahaa siihen. Niin mun mielestä se on hauskempi pelata sitä ihan oikeesti kuin sitä Clash with Kaja käyttäjää, koska siinä tulee sellainen fiilis, että mulla on tällaisia käyttäjiä, mihin mä oon ostanut gemei ja gemmannut vähän kaikenlaista. Et miksi mulla on vielä yksi sellainen, joten mä en oikeesti tiedä mitä mä sillä teen. Plus mun Maybe Superkaius käyttäjä, joku on ehkä nähnyt sen, niin mä en oikein tiedä mitä mä silläkään teen, koska mulla on tällä hetkellä 3 käyttäjää, tää Superkaius Juno sekä Kajadun Gem, mitä mä niinku aktiivisesti yritän vetää eteenpäin. Niin siinäkin on jo duuni, niin 5 käyttäjää. Miettikää sitä oikeesti. Sitten meiltä löytyy, että mitä mieltä oot siitä, että kortteja nerfataan NS Balance nimissä, entäs sit kun nerfataan liikaa ja metat kuolee, kaikilla pitää olla niin samanlaiset dekit, että pärjää. Ja PS mä oon paras. Mä oon paras. Mut ei siis, lähdetään siis miettimään. Eli tavallaan siis musta tuntuu, että siis okei, jotain hyvää tässä niin kun huonontamisissa, kortin parantamisissa, huonontamisissa Balance Changein nimissä on, koska tavallaan siinä yhteydessä yleensä yritetään nostaa prosentuaalisesti vähän käytettyjä kortteja ylöspäin. Siis oikeesti, milloin Sparki nousee taas? Mä en tiedä, mutta se saisi jo lähiaikoina nousta, koska Sparki on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että sehän oli ihan tappava kortti vielä vuosi sitten, koska hirveän monelle ei ollut mitään countereita. Zappi oli tavallaan ainoa skeleton armi, mutta jos sulla oli se Zappi ready tai jotain tällaista, niin siis Sparkin pysäyttäminen tosiaankin oli vaikeeta. Mutta silleen niin kuin nykypäivänä Sparkin pystyy niin helposti vetää pois. Siis esimerkki Sparki, tää on mun paras esimerkki ikinä huono. Siis OP-kortista tuli ihan täys roskakortti. Mut silleen niin kuin Supercell oikeesti parantakaa sitä vähän sen. Mut silleen niin, että musta tuntuu, että se on vähän tyhmä, että tietynlaisia esimerkiksi Giant Poison meta oli tosi paha aikanaan. Ja se tapettiin, koska Supercell ei ilmeisesti digannut siitä, että Leaderboardsilla joka ikinen tyyliin käytti sitä. Ja tavallaan mun mielestä nämä metat on sinänsä huonoja, koska siis come on, jos sä saat vaikka sama dekki vielä sama dekki, niin siinä ei ratkaise muu kuin tuuri. Et se on tosi jäistä pelaamista. Ja sen takia munkin on vähän Leaderboardsin kanssa ongelmia, kun ihmiset pelaa, okei, mä oon nyt nähnyt tosi erilaisia dekkejä, mutta yhtä aikaa siellä näkyy koko ajan niitä samanlaisia Hog Rider, Tornado, Executioner dekkejä, niin tavallaan mä kyllästyin siihen. Mä en tiedä mitä mä teen, mutta onneksi tossa pelissä on paljon tehtävää, niin mä vedän sit loppuseasonista vähän trofeja ylöspäin. Niin, hei se on siinä. Jos et olis kuvannut Clash Royalea tai Clash of Clansia, niin mikä olisi ollut sun kanavan nimi, tai olisitko edes tehnyt? Musta tuntuu, että mä olisin kyllä ehkä jonkun kanavan tehnyt. Mut sinänsä oikeesti siis, tää on hyvä esimerkki. Tavallaan Clash Royalesta kaikki alkoi tällä kanavalla, tai siis jonnet ei muista. Tää kanava lähti NRistä käyntiin. Ja me palataan NR-kysymyksiin muuten jossain vaiheessa, joten pysykää hei tässä videolla vielä messissä. Mut niin tosiaankin,
Mä oikeasti tiedän, mikä tämän kanavan nimi olisi. Tämän kanavan nimihan oli ennen KJL, joka meinaa siis, no en mä ehkä kerro mitä se meinaa, mutta niinku, se oli vaan friendien piirissä vähän läppää. Ja tällä kanavalla tosiaankin oli niinku NS-lätkää ihan kaikkea tavaraa, et mä en tiedä, mikä tämän kanavan nimi olisi. Ehkä taisi vieläkin KJL, jos mä en olisi alkanut tekemään näitä videoita. Ja tavallaan Clash Royale innostuskin lähti käyntiin siitä, että Suomessa ei tosiaankaan ollut, ainakaan mun mielestä, niin kuin hirveän hyvää tasoa tässä. Niin mä sit kelasin, että jos mä nyt itse alan sitten kokeilemaan, että saisinko mä edes tehty jotain parempaa. Et en mä tiedä, ehkä mä oon onnistunut siinä, ehkä mä en oo. Sitten hei, missä asut, monta vuotta oot, voitko tehdä chest opening? Chest opening siis on tulos joku päivä. Mut se rahasumma, mitä mä siihen käytän, niin se on kysymysmerkki. 100, 200, 300. En tiedä, sen nähdään sitten. Mut tosiaankin, mä oon 18-vuotias, nuorukainen, aikuinen, mitä sitä voi sanoa. Ja siis sen mä voin sanoa, missä mä asun, niin se on kyllä tämä pääkaupunki, joka on Helsinki. Tässä on meillä 2 kyssäriä. Mikä on lempilegendary ja mikä on sun mielestä sun paras video? Ja teetkö lisää katsojen dekkejä? Ja mun mielestä lempilegenda tällä hetkellä, siis ihan varmasti se on niinku, mutta jos Nightwitchia lasketa, koska mä oon sanonut se jo tällä videolla aikaisemmin, se on paha sanoa oikeesti. Kun mä dikkaan tavallaan Minerista, mä dikkaan vaikka Ice Wizardista, mut se on vaan se fiilis sitten, että jos mä saa sujumaan sen kortin pelaamista, niin sit sen kortin, jos se on nyt vaikka jos se on lempikortti tavallaan, niin sit jos mä häviin sillä sen kortin takia, niin sen niin kuin status mun tässä systeemissä laskee niin, että se on tyyli mun viatun kortti. Mut ehkä Nightwitch ja sen jälkeen tyyli joku Logi, koska Logi on niin hyödyllinen. Ja mä oikeesti, tää on nyt teidän niin kuin käsissä tää kysymys. Jos te haluatte, että mä teen lisää pelataan katsojien, mikä se videosarjan nimi oli? Näin hyvin mä muistan mun videoiden nimet. Mut jos te haluatte, että mä teen sitä, niin please, antakaa mun tietää. Siis se on teistä kiinni, mä luotan teihin. Ja sit meiltä löytyy, mikä on sun mielestä huonoin kortti legeistä, epikeistä, kommoneista, rareista ja spelleistä. No lähdetään nyt legendoista. Edelleenkin mun mielestä Inferno Dragon on ns. Huonoin. Okei, sillä on ulottuvuus. Se pystyy tuhoa isoja tankkeja ja hoitelee isoja, tankkeja. Se on siis tosi OP siinä. Mikään muu legenda ei tavallaan pysty siihen. Mut kyllä mun on varmaan pakko sanoa, että tällä hetkellä, tai oikeastaan Bandit, Inferno Dragon Bandit, siinä on 2 huonoa legendaa. Epikeistä huonoin kortti. Tää on muuten oikeasti paha. Sanotaan näin, että mä en hirveästi Goblin Barrelia ole käyttänyt pitkään aikaa. Se ei ole huonoin niistä, se on yksi parhaista epikeistä. Mut mun mittapuulla ehkä se on tällä hetkellä vähän sellainen epäkäytännöllisin, koska se ei oikein sovellu mun dekkeihin, ainakaan missä mä pelaan ladderissa, koska mun ladder-dekit todellakin pitää olla hyvin levattuja, että niillä pärjää. Niin kommoneista ehkä huonoin on mitä niitä kommoneita nyt sitten on? Mä en oo käyttänyt niinku perus spear enkä ihan normikoblineita. Et jos sanotaan ehkä huonoin kortti, niin ehkä mä sanon spear goblinit, koska hei sä saat goblin gängissä ne 3 eliksiiriä. Sä saat kuitenkin 2 spear goblinia, 3 goblinia. Joten musta tuntuu, että kyllä ne perusgoblinit on kärsinyt sen goblin gängin tulon jälkeen. Ja hei sori, mä totta kai potkasin mun kameran jalkaan. Ja totta kai mä unohdin mainita jotain, elikkä siis, vitsi Kaija, sä oot tyhmä. Mut siis mun huonoin rare tällä hetkellä on luultavasti Valkyrie sekä huonoin spelli Rage Spell. Okei, jatketaan eteenpäin. Sitten meiltä löytyy, ootko ikinä käyttänyt silmälaseja? Mulla on lukulasit. Elikkä mä voin sanoa, että mä oon käyttänyt silmälaseja. Käytän. Epäsäännöllisesti, mutta käytän. Ja onko sulla, onko sulla ikinä ollut tyttöystävää? Ei vielä, ei ole napannut. Tsekitään tulevaisuudessa, mitä tapahtuu. Milloin uutta NR-videota, Jonnet ei muista. Uutta NR-videoa tulee vielä joku päivä. Hei mä vannon. Mun on oikeesti varmaan pakko tehdä sitä, koska siitä tää kanava lähti. Te varmaan haluaisitte tehdä läpää nähdä sitä, joten se on taas teidän käsissä. Kertokaa ihmeessä, jos te haluatte nähdä NRiä vielä joskus. Sitten mä täytyy milloin sä et ensimmäisen legendan. Musta tuntuu, että tää viittaa tavallaan. No hei. Mä en tiedä mihin käyttäjä tää viittaa. Mut sen mä muistan, että mun tän Super Kaius Akon eka legenda oli Ice Wizard. Ja mä sain sen about vuosi sitten koulujen päättymistyyliin viikonloppuna. Sen mä muistan. Se oli oikeesti silleen, että wow, mä vedin jostain tyyliin repäsin Magical Chestis, minkä mä olin saanut pelaamalla sen. Niin ei oo parempaa fiilistä kuin saada tolleen legenda. Voitko tehdä Clash Royale, siis myytinmurtajan videoita? Siis tavallaan joo, koska mun on pakko alkaa varmaan kehittää tämän kanavan suuntaa eteenpäin, koska sinänsä tää ideana, mitä mä nyt teen, on tosi toimiva ainakin tällä hetkellä. Mutta musta tuntuu, että koska mä haluaisin kuitenkin pitää
sisällön erittäin arvokkaana, mielenkiintoisena, niin mun on pakko alkaa duunailemaan vähän eri lailla videoita. Niin joo, tulevaisuudessa kyllä te voitte nähdä Clash Royalesta myytin multa videoita. Se on vissi. Sitten meiltä löytyy Tutko Tubekoniin. Ja tähän mun on pakko sanoa, että mä en oikeesti tiedä. Koska siis totta kai mä voin tulla Tubekoniin silleen, että te voitte morjestaa mua. Mut tavallaan mä halusin tulla silleen sinne sen takia, että muukin on jotain duunia siellä. Tai siis silleen tekemistä siellä. Koska mä niinku tavallaan vaan, siis kun mua ei tavallaan kiinnosta Suomen YouTube-skene niin paljon. Niin mä en tiedä mitä mä tekisin siellä. Et katsotaan, hei, jos sinne tulee jotain mielenkiintoista, niin varmaan näette mut sit siellä. Tässä on varmaan viimeiset kysymykset tähän videoon. Toivottavasti olette pysynyt vielä messissä. Ja hei, käydään ne nyt läpi. Minkä ikäinen oot? No siis se on jo tullut 18, mutta jos se kysymys meni ohi, niin tässä on vielä uudestaan se. Mitä opiskelet? Mä oon vielä lukiossa. Sen jälkeen mä en tiedä mitä mä opiskelen. Mut ihan perus sivistystä tällä hetkellä opiskelen. Ja viimeisiä vuosia viedään. Toivotaan, että mä valmistun joku päivä. Harrastatko mitään? Muutama urheilulaji esim. Tää alppipuolen alppihiihdosta. Lähinnä vaan pujottelu. Etelässä nimittäin on niin kuin rajalliset tavallaan jutut siihen. Niin pujottelu on nyt vetänyt jonkin aikaa, jotain vuosia, en mä tiedä. Mut joo, ja sit mä pelailin tennistä. Ja itse asiassa musiikkihommatkin on kans vähän niinku mun elämässä messissä, mutta se on jäänyt vähän vähemmälle. Mut siis mä oon soittanut pianoa aika kauan, et ehkä sitä vielä innostuu joku päivä sitä enemmän tekemään. Onko lemmikkejä? Ei oo lemmikkejä. Ehkä joskus vois hommaa koiran. Mut ehkä sitten vasta kun niinku oikeesti pystyy hoitamaan sitä. Ja voitko tehdä lädderistä videoa? Kyllä sitä ladder-videoa tulee joku päivä. Musta tuntuu vaan, että mä haluan sen hyvän moodin siihen, että mä pystyn heittämään siinä sellaista jokea samaan aikaan kun mä pelaan, eikä sellaista, että mä oon tosi vakavissani, erittäin hiljainen ja silleen suunnilleen heitän BM siellä koko ajan siellä pelissä. Siis mä haluaisin sellaisen hyvän hetken siihen, että mä voin oikeasti pelaa sitä ladderia, koska musta tuntuu, että siinä ei ole mitään katsottavaa, jos mä nyt lähtisin sitä pelaamaan. Kiitti paljon kaikille kyssärien heittäjille. Tää video on kestänyt jotain yli 10 minaa, niin pidetään tää tällaisena vähän ytimekkäämpänä, että me saadaan joskus kysyä Kajalta 3. Hei, siis jotain positiivista pitää tässäkin keksiä. Ja kiitti paljon, kun ootte roikkunut messissä. Mun kanavakin on kasvanut siihen pisteeseen, että meillä on about 35 000 tilaa. Ja mä en edes tiedä, hei, paljon mulla tällä hetkellä on. Siis se on se about 35 000 tilaa. Ja se on aika paljon sinänsä suhteessa, että mä oon pelannut sitä yhtä hitsin peliä koko tämän kanavan historian ja siinä mukaan on saanut aikaiseksi tän. Se on aika mielenkiintoista. Ja ehkä tulevaisuutta ajatellen. Kyllä oikeasti pakko olisi varmaan monipuolistaa tätäkin kanavan niin kuin tällä tarjontaa. Joten mä työstän sen parissa ja yritän keksiä oikeasti jotain muutkin niin kuin duunaltavaa kuin Clash Royale. Onhan se kiinnostava peli, mutta ehkä viikossa voisi tulla joku pari videokin jostain muusta. Mutta sen näkee ajan kanssa sitten, mitä mä oon oikeasti joskus keksinyt. Ja toivottavasti nautitte jostain näistä mun viisaista vastauksista. Musta tuntuu, että tästä tuli vähän huonoa ehkä kuvat mut mennään tällä. Ja mennään seuraavaan videoon niin kuin aina. Se on moro.